Ja seuraa luokan 108-110 Riiden Supreme Hoskeen palkintojen jako. Palkinnot jakaa Team Eurovoicen edustajana Kati Tiainen sekä tuomariston edustajana Teija Mukala. Luokan on voittanut Juha-Pekka Halmeenmäki ja Vyvo edustavat Eekesbugin ratsastajia toisessa vaiheessa 0 virhepistettä ajassa 26.05. Kakkoseksi sijoittui Laura Konttinen ja Zapdo. Heillä toisessa vaiheessa 0 virhettä ajassa 29.41. Paikalla. Kolmanneksi ratsasti Emma Käskäinen ja K.F. Edelweiss Tuusulan ratsastajista toisessa vaiheessa 0 virhettä ajassa 29.42. Neljänneksi ratsasti Henna Mahantila ja Castle Rock edustavat Hattel Ridersia toisessa vaiheessa tässä tiukassa sekuntikamppailussa 0 virhepistettä ajassa 9. Viides sija jaetaan hyppäjälle, sen saa Marja Heikkilä ja Finn Ilmanrock. 0 virhepistettä ajassa 30.09. Ja kuudenneksi ratsasti Hanna Sjölund Little Harry Myrkyn yksityisratsastajista toisessa vaiheessa 0 virhettä ajassa 30.23. Näiden ratsukoiden lisäksi luokassa sijoittuivat Anu Aalto ja Kvintta, Roosa Mäkelä-Arkko, Tinja Mukala-Kuneo, Sia Kundersby Crazy, Tiia-Riikka Viikman, NS Gladier, Mira Flinkkina Strenia, Sinisaari Edera, Susanna Granlund White Storm sekä Maibrit Luudit ja Panu Neera. Onnittelut voittajalle sekä sijoittuneille. Rauhallinen kunniakierros ratahenkilöitä kunnioittaen. Olkaa hyvä.